Oikein hyvää iltaa, päivää, iltapäivää täällä kaikille katsojille. Se on nyt täällä. Tänään me ollaan taas Hiekkakuopilla mökillä. Täällä on Sanna ja sen pikkuveli Sami Vuorinen ja Santtu Samokka. Nyt me käymme nyt alkuun katsomaan sitä paikkaa, mistä se minun puhelin on. Jonka mä hautasin silloin viimeksi, kun minä kävin täällä minun iskän kanssa. Älä kahtoo. Jossain täällä näin. Kato siellä. Se, ihan hetki, heti kun mä sanon tänne. Se puhelimen vihdoinkin livenä sillä on. Oho, saa tulla juuri. Kuin syvälle se on. Teistä kuvaa. Joku teistä kuvaa. Onko nyt tässä hirveän syvällä olla? Onko se siellä? Katsotaanko meillä mitään sitä niinku... Lapio. Niin. Come on. Joo, tippu. Ujuna löytyi. Täytyy. Mikä puhelin on? Tämmönen Samsungi trendi, kattokais tälle on käynyt täällä. Oi oi. Eka kerta kun mä näytän puhelimen livenä. On tämmönen puhelin. Ei jää hirveen likaseksi on mennyt. Tämmönen. Oho. Sanna tuppas tänne. Nyt tän tehdään yksi juttu. Mistä harkitaan sit vuosi sitten tänne vai? No. Mikä lensi? Tää. Akku. Jaa, sitä se toinen. Takakansi. Täällä on akku. Akku on siinä. Ja takakansi kyllä täällä. Älä se sillä aikaa hajoa. Kattokaa tuota näyttöä, meni vielä enemmän rikki. Tämmönen. Vähän meni. Tää on takakansi, se kai kapea. Höh. Okei, se akku on sulla. Au. Akku. Tää akku paikoilleen. Nyt ei takaisin nyt löydy, mutta laitetaan se takaisin paikoilleen. Tää. Tää pitää muistaa, että on tää. Mistä se takaa? Mä en siinä takakantaa tiedä. Entäs mä kuitenkin vaan löytän? Onko joku löytää? Hei, tehdään silleen, että lopetaan se video siihen, me voidaan käydä tuota kiipeilemässä tuolla